Lähtö hyväksytään. Kirjoituksia laukkaavat kolme ATV:tä joka oli menossa Keulaan, samoin kuusi Nyland. Näin viidestä osallistujasta kolme ravilla liikkeelle. ATV-ti heittää lennosta raville ja tulee porukan mukana Keulaan, pyhältää neljä vinksa. Rinnalle viisi Morrison, sitten sisällä yksi Sheikki, tämän taakse havittautuu kolme ATV-ti, Muista ei paljon alulaukassaan kuusi Nylande. Neljän hevosen pää takaa suoralle kuudennessa lähdössä, joka on viher viisikon nimikko lähtö ja neljä vinksa on kärjessä. Viisi Morrison lähtee nyt vaatimaan toisella vauhtia ja hakee johtopaikkaa. Se näyttäisi olevan saatavilla. Vinksa vielä johtopaikalla, mutta Morrison sellaisin elkein rinnalta, että hakee johtopaikan, kun avauspuolikas täyttyy ajassa 26,5. Näin viisi Morrison johtaa. Neljä Vinksa seuraa, yksi Sheikki jonossa kolmantena ja kolme ATV jonossa neljäntenä. Parikymmentä rakoa numeroon kuusi Nyland, jota rasittaa alun laukka. 1400 metriä on matkaa maalin kuudennessa lähdössä, joka menee takakaaretta. Vauhti on tasaantunut, viisi Morrison johtaa. Se hakee neljättä täysosumaa tälle vuodelle, neljä Vinksa seuraa yksi sheikki kolmantena jonossa sitten kolme atv neljäntenä tähän ryhmään mukaan myös alkuun laukannut kuusi Nylande. Etusuoralle viisi Morrison Tapio Perttunen kärjessä, neljä Vinksa Juha Utala seuraa, yksi Sheikki Arto Hammar kolmas sisällä, 1000 metriä täyteen ajassa 29,8. Ainoastaan päältä kolmea kolmea mentiin väliviissä, joten todella rauhallista kyytiä, kun lähdetään päätös tonnille. Toiselle vaihtaa yksi sheikki ja kolme atv ti kuusi Nylande tulee porukan hännillä, kun mennään tallikaarteeseen. Viisi Morrison, yksi sheikki kärki parina, neljä vinksa seuraa tätä kaksikkoa, sitten kolme atv ti jäänyt jo pari mittaa, kuusi Nylande tulee seuraavana, kun vauhti on kiihtynyt, atv ti ei ihan pysy nyt siinä kärkiryhmän mukana, kun kaartaan takasuoralle ja nyt iskee yksi sheikki vauhdilla numero viisi Morrison kimppu. Morrison vastaa. Sheikki antaa kuitenkin todella kovaa painetta. Näiden tämän kaksikon kyydistä tippuu nyt myös neljä vinksa. Kolmas 500, 26 ja kaksi, hev kaksi hevosta erottuu tässä kuudennessa lähdössä. Hyvin liikkuu hänillä kuusi Nyland nousemassa pian sijalle kolmeen. Mutta päätöspuolikkaalla on jo kärki 240 metriä muista karussa viisiin Morrison Tapio Perttunen. Yksi Sheikki Arto Hammar hiilostaa rinnalla. Kuusi Nyland kuittaa kaukana takana siellä kolme. Kolme ATV on väsynyt pahoin. 300 metriä maaliin. Viisi Morrison puolustaa, yksi Sheikki haastaa, tiukkaa on vääntö, kuudes lähtö, viherviisi, kun lähtö loppusorille, viisi Morrison johtaa, yksi Sheikki taistelee rinnalla, Morrison, Sheikki. Morrisonilla on vielä ote. Sheikki ei ole kuitenkaan luovuttanut, kun on 100 metriä matkaa maaliin, mutta numero 5 Morrison pitää otetta yllä. Yksi Sheikki on puolittain rinnalla, tulee vielä lähemmäksi. Morrison kuitenkin lähtee uudestaan vastaamaan ja pitää lopulta hallitusti voittoon. Viisi Morrison ja Perttunen. 24.4. päätös puolikassi ja 18 minuuttia on lähdön seitsemän esittelyyn Vermossa. Voittaeksi vahvistetaan viisi Morrison Tapio Perttonen 27-2. Esittäytymyssä viherviisikko nimikko lähdön voittanut viisi Morison. Sirujuutinen on kasvattaja Sirujuutinen ja Harri Männistö. Pälkäneltä omistavat Sirujuutinen valmentaa Tapio Perttunen ohjasti. Jälleen voiton 27, 2 voitto tulos. Onnittelut voitosta.